Ei. Tule tänne minun viereen. Niin kaikki ei ihan meitä vielä tunnekaan. Me voidaan suorittaa kyllä ihan sellainen virallinen esittely. Me ollaan tultu tuolta Raahesta. Kuinka moni on muuten käynyt joskus Raahessa? Eikö kukaan ole käynyt Raahessa? Tietääkö, no minä kyllä kuljettaja ainakin tietää, missä päin Raahe on. Suurin piirtein. Tiedättekö, missä Oulu on? Te olette käyneet ainakin Oulussa. No tiedätkö tytöt, missä Pattijoki on? Siellä pelataan superpesistä. Niin, ja me ollaan oikeastaan sieltä Pattijoilta, mutta me ollaan kyllä Raahestakin. Ja se Raahe on, kuinka paljon se on Oulusta, nyt pitää tulla Niilo alaspäin, 70, 80 kilometriä. 75 kilometriä, jos on tarkalleen. Siihen meidän kamarinurkka on 70 kilometriä. Meillä on siellä Raahessa myös sellainen Pelle-kahvila. Jos kesäisin siellä ajelette, niin käykää siellä myös Pelle-kahvilassa. Mutta toilla nyt kaikki ei ehkä tunne vielä meitä, niin me suoritamme ihan virallisen esittelyn. Tuleeko sieltä vielä joku? Joo, odotellaan. Kyllä ne tulee sitten mummi ja äiti sieltä myöhemmin. Eli katsokaapas, tämä pieni poika tässä minun vierelläni on Niilo Pelle ja te saatte Niilolle taputtaa. Saa ihan taputtaa. Kiitos, kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Ja tämä pieni nätti tyttö tässä on isolle pojille, miten tievoksista on muuten varattu. On tuo Nelli. Ja Nellikin tykkäsi kovasti taputuksesta. Ja tiedättekö, kun meillä tuli sellainen ongelma tässä, kun me ajateltiin, no se ei ole ongelma, että me jäädään yöksi, kun tämä oli niin ihana paikka, me päätettiin Niilon kanssa jäädä tänne yöksi. Niin. Mutta kun meillä jäi hammasharja kotiin, no tarkistapa Niilo, olisiko sittenkin hammasharja mukana? Voisitko tarkistaa, eikö ole tärkeää, että on hammasharja mukana, jos jää yökyllä? Näinpä. Teilläkin ruukaa olla, kun olette yökylässä aina hammasharja mukana. Mutta kun minä katselin käsilaukkoa, niin minä en millään löytänyt hammasharjaa. Tarkistan Niilo vielä, olisiko se siellä matkalaukussa. No, ei, täällä näkyy. Niilo, ei kuule, katso sieltä taikapussista. Tiedättekö, meillä on mukana aina sellainen taikapussi. Ja sieltä löytyy aina kaikki tarpeellinen. Siis tämä on ihan tyhjä. Tyhjäkö? Niin. Sinä tutkin. Ethän hätäile ollenkaan. Kyllä minä varmasti löydän. Minä hättäilen kyllä, mutta millä minä pesen nyt hampaan? Ota. Minä aukaisen taikapussin pohjan, niin katsomme varmasti jostakin löytyy hammasharja. Käsi tuli. Pitää kohta katsoa, jos ei löydy täältä. Odotas nyt, minä vielä kokeilen. Toinen käsi. Mutta eihän kädellä voi pestä hampaita. Hei, näitkö sinä siellä yhtään hammasharjaa? Eikö kuka? Näitkö sinä? Ei siis yhtään. Ei varmasti näy hammasharjaa. Mitä nyt? Mutta tiedätkö, Niilo? No. Tämän pussin nimihän on taikapussi. Ja kenellä oli taikakengät tänään jalassa? Täällä oli ainakin taikaa kengissä. Minä suljen taikapussin pohjan. Otan Niilo taikapussi käteen. Minä tarkistan vielä täältä, onko täälläkin taikaa kengissä. Oli! Joo. Oliko sullakin? Oli! Nyt kokeilemme taikatemppua. Sopiko kaikille? Minkälainen se on? Nosta käsi ylös ja ajattele, että sinun kädessäsi on hammasharja. Nostakaa vaan tytöt reilut. Pojatkin saa nostaa ihan reilut. Juuri aikuisetkin voi nostaa käden ylös. Kun minä lasken 3, niin heitä hammasharja tänne Niilon taikapussiin. Oletko valmis? Hyvä. Niilo, olet sinä kans valmis. Kohta tulee hammasharja, ota kiinni. Heitä useammastikin, että varmasti osuu. 1, 2, 3. Heitä vielä Niilo, nappaa Niilo. Tuolta vielä, nappaa. Tuolta, eikä tuolta vielä, tuolta. Noin, hyvä. Tuosta. Aha, tyttönä, Näytäpäs kuinka ihanan hammasharjan saikkaan. Nyt varmaan voidaan jäädä sitten yöksi. Minä vaan ajattelin, että minkälaisia hammasharjoita täällä Parkanossa oikein on. Oho. Siis, onko Parkanossa tämmöisiä omia hammasharjoja? Ei. Ai pölyharja. Minä olen nyt semmonen uusi harja, jolla pestään ylä- ja alahampaat yhtä aikaa. Joo, vähän käytettykin näyttää. No näytäpäs niillä, onko siellä vielä? Oho.
Tuliko pojalla lähtenyt kiire kotiin? Joo, jäikö diski kesken? No, näytäpäs niillä on vielä, löytyisikö No joo, vielä? nyt on Mari. Kato. Pestäänkö tällä hampaat korvan kautta? Voisiko tällä pestä hampaita korvan kautta? No. Ei, miten näitä niin voi sijoittaa tänne? Ei millään lailla. Ehkä me selviydymme näillä. Joo, niillä Pellethän on oppinut selviytymään monenlaisissa asioissa. Emme nyt ota tästä ollenkaan huolta. Ei, mutta Niilo, sanottiinko me äsken taikasannaa? Ei. Ei. Oliko meillä taikasauvaakaan? Ei. Hei, oliko meillä taikaliinaakaan? Ei. Ei. Meidän täytyy kokeilla taikatemppu uudestaan. Ja jos me kokeilemme uudestaan taikatemppua, me tarvitsemme siihen avustajan. Kuka haluaisi tulla? Se on vieressä oleva. Meillä on, mutta kuka muu haluaisi tulla? Tulkaa te kaikki kolme sieltä. Tulkaa tytöt te tähän näin. Tulkaa Silja Saukki, tulkaa te tänne. Tulkaa vaan. Juu, tulkaa tänne. Juu, valtavina vuoden saattelemana. Hyvä. Kiva, kääntykääpäs näin. Nyt Niilo, otapas taikasauva sieltä esiin, koska meillä on nyt suuret avustajat täällä paikalla. Löytyykö taikasauva? Ota sinä tuttu. Toi on kyllä taikinavatkai. Taikinavatkai. Niilo, katso uudestaan. Eikö täällä voi tehdä taikasta temppuja? Ei, Niilo. Vatkataan taikinaa. Vatkataan taikinaa, juu. Niilo, katsopa uudestaan. Katsopa uudestaan. Ei millään taikinaa, vaikka taikasauva Niilo, katso sieltä. Ai, tuolla. Onko se tämän näköinen, tämmönen musta? Tämmönen näin. No, joo. Anna se tytöille sieltä. Joo, Ole hyvä. No, anna Ole hyvä. Joo. No, haluatko sinäkin ottaa taikasauva käteen? Joo. Annetaan Kasperille se yksi taikasauva. Ole hyvä. Sinulle minä olen tämmöisen pienen taikasauvan. Pidä sinä sitä kädessä. Ja Kasper voi olla vaikka. Haluaisitko sinäkin tulla tänne meidän tykään? Haluaisitko tehdä? Sinä voit olla kyllä siellä. Sitten Niilo, otapas taikapussi uudestaan esiin. Odotas hetki, kun minä haluan... Ai niin, sinnekin vielä. Tyttöllekin antaa taikasauva käteen. Että varmasti temppu onnistuu. Tehdäänpä niin, että annetaan kuljettajalle. Se ei ole tehnyt koskaan taikatemppua, niin voi niinku testata. Sitten Niilo, otapas taikapussi uudestaan esiin. Löytyykö? Siinä se Niilo äsken laitoi. Oikein hyvä. Ai niin, Niilo. No. Pitäisikö meidän avustajien iät kysyä, ovatko ne sallittujen ikärajojen puitteissa? Juu. Kuule, kuinka monta vuotta sinä olit vanha? 6 ja sinä olit... 6 ja sinä olet 10 ja minä olen 8. No niin. Niilo sopii hyvin teidän joukkoon. Mutta Niilo, onko sinulla taikaliinoja taskussa? Hyvä. On. Sitten me tarkistamme taikapussin, onko se tyhjä? Otapas sinä tuo taikaliina kätteen ja pidä Onko kädessä. tyhjä? Onko tyhjä? Minä aukaisen vielä taikapussin pohjan, jotta varmasti kaikki näkee. Näkyykö siellä mitään? Siellä näkyy kyllä Ihmisiä. Näkyy joo, joskus taikapussissa näkyy ihmisiä. Hyvä, minä suljen taikapussin pohjan ja sitten laitan taikaliinapussiin. Pitäisikö niillä tuolla vielä? On. Anna kaikille on taikasauva. Otapa sinäkin siitä. Sinullekin minä annan. Annetaan kuljettajallekin taikaliina. Ja äkkiä sinulle taikaliina Laita kätteen. taikaliinapussiin. Hyvä, osaat hienosti. Ja sinulle taikaliinapussiin. Ja sinulle. Mitähän siitä tulee, kun siellä on niin monta ja erillisiä taikaliinoja? Sitten tarvitsemme taikasanan. Mikä otettaisiin? Nelli, minä tiedän. No? Villahousut. Ei. Onko se taikasana? Hokkus pokkus on parempi. Villahousia ei ole koskaan kokeillut. No senpä takia justiin. Ei. Kun minä lasken 3, sanomme kaikki yhteen ääneen. Hokkus pokkus. Oletteko valmiit? Nosta taikasauva ylös.
Ja lähtee. 1, 2, 3. Hokkus pokkus. Millä housu? Kupsata reunaavilla taikasauvalla kaiken varalta taikasauvan kopsautukset. Taikasauvan kopsautukset. Noin ja noin. Kuka uskaltaa kurkistaa? Kuka uskaltaa? Siellä oli muuten edettä, kun me katsottiin, niin sammakko. Oi, onko sammakoita? Harja Niilalle, se onnistui Niila. Nyt me voidaan jäädä yön kyllä. Ja näkyykö taikaliinoja enää? Tää on aika iso hammasarja. Me voitais kyllä täällä olevat kumartaa, niin me saamme valtavat Kumaretta aplodit. voit syödä noin. Saa taputtaa. Minä voin kerätä taikasauvat pois. Kiitos. Thank you very much, Karratak. Joo, te voitte mennä sinne. No niin, oliko virkistävä ja Kiitos. Joo, ja me ollaan täällä tehty vähän taikatemppuja. Joo, katsokaa, kun meillä kävi sillä tavalla, että Niilolla jäi hammasharja kotiin ja piti jäädä yöksi. Mutta ei mitään hätää, me tajottiin hammasharja. Joo, kaikki onnistui näin.